videokuva. Jatka Jenna. Okei. Eli Punkaharjun varakas koulun keittiö tarjoili meille erään kerran pinaattikeittoa ja kananmunia. Olin sattumoisin nähnyt sulkavan S-Marketissa toissa kesänä siitä tapahtumasta toissa kesänä pakaste kananmunia. Ällötys oli hirveä. Ja kun kouluun ruokalaan astuessani ja lautaselta munia tökkiessäni tajusin, että ne ovat pakaste kananmunia ja jäässä keltuaisesta oli jäädä ruokailu kesken. Eli Punkaharjun hienossa varakkaassa ruokalassa tarjoillaan pakaste kananmunia. Joo. Sanankuvaamattoman ihana makuelämys. Varmasti. Joo. Toinen toilailu Punkaharjun ruokatarjoilussa on Punkaharjun kuuluisa riisipuuro, tai tämä puuro, mitä se on. Myös kuitenkin puurolta näyttää yrittää olla. Se on tahmea kuin liisteri, tapetitkin kestä seinässä. Ja todistin tämän sillä, että kauhaisin sitä löntin lautaselle, käänsin lautasen ylös, alasin ja se ei tippunut sitä mihinkään. Ja se on niin tahmea, että sitä melkein saa siinä heilutella ja roiskutella koulun ruokalaisheidillä, että näin täällä Punkaharjulla. Tervetuloa kaikki Punkaharjulle.